se olla? Kollas. Lähellä Raumaa. Vettäs. Harvinaislaatuisesti ollaan menossa pelaamaan airsoftia. Kyllä. Airsoftia tosi tarkoituksella. Official field commentator, can we get some comments? Yes, we are soon battle ready and... I don't know what to say anymore. Jävi vähän solideita. Tai itse söin vaan vähän liikaa. He's a tick man. I will have put my put back. I mean back. Hyvän näköisiä sotaukkoja. Sodan näköisiä hyviä ukkoja. Sekin. Pakkottu äänikranaatit sallittuja ulkotiloissa, ei saa käyttää sisätiloissa. Sä lämmittää kivasta mieltä. Oikea tota alarinen. Se on sota nyt. I'm frozen over here. Oli. Pienen kallion pätinä. Mikä oli ekaks vähän kuusi. How's it going? Very well, we have many snipers here, like four. How's it going? I got shot right to my head. Oh, ear shot. Yes. To my hearing device. I died again. Oh fuck. I took a long trip around there just to film you shooting. No. Miks Tuomela on miettinyt? I'm dying all the time. Hop, hop, hop. Takaa tulee. Joo, takaa vaan. Kuula tuli. Kuulisi suhahdukset tässä korvajuuri. Taas olisi kuva ja tyttö. Kyllä. Tässäkin hyökkäyksessä. You are dead. Yes. It's always the snipers. Ketä siitä puolella? Oho! Rekryskö Antti, sieltä vähän lisää jengiä.
No 7 tasaa, että kyllä siinä joku 7 varmaan jäikin. Pahuutaan peli käyntiin. Hei äiti. Terkkuja kotiin. Joo. Mun tehtävä on hakea toi reppu, missä on kuulia evästä. Niin joo, me täytyy vallat sen äijä pääsee kato hakemaan lisää. Ruokaa. Pelit jatkuis niinku sellaista. Oh, käy! Peli käy! Peli käy! Kenen tatasku tää on? RPT. Peli käy! Katso musta, se strikki. Check out my ass! I got you. Mitä me ollaan tekemässä täällä? Hyökätään nyt tonne noin. Tonne noin. Tonne. Teen. He's shooting me, probably. Someone is. Shooting you. Yes. I'm under fire. Don't worry, we have a flanking guy there. Meillähän on jo tähän vittu. Hei! Painetaan sinne, jos sieltä tippuu pari. Hei. Mäkin kuulin. Joo. Ojaa, Tom! On! Huomioon, miten ryhtikään joo!
taidettiin voittaa tää roundi. Aika vähän vastarintaa enää. Kun saatiin tää rullaamaan, niin sit se lähti onnistumaan. Päästiin siitä ensimmäisestä nyppylästä eteenpäin. Aukes tilanne. Aukes tilanne, kun päästiin voittaa. Nice work. Nyppylämään. Jalat ihan hapoille. Ei mennyt pääs eteenpäin tuossa lopussa enää. Pyöritys jatkuu. Nice. Kyllä se siitä sit lähti. Tärkeää. Todella tärkeää. Scary.